Isä. Olen onnekas, että mulla on hyvä ja rakastava isä. Muistan, miten isä kantoi mua olkapäillä päiväkodista kotiin ja vei mut ja isoveljen sirkukseen. Iskä piti lättydiskoja ja koulussa puhuttiin, miten Jennan synttäreillä oli oikein disko, kun iskä raahasi sen pallon mun huoneeseen. Muistan, kun isä keksi hassuja näytelmiä ja me oltiin näyttelijöitä ja iskä kuvas. Isä rakensi meidän kanssa leikoilla ja teki koko kylän hienoimman lumilinnan meidän pihaan. Iskä vei meitä pulkkamäkeen ja lämmitti meidän 3 koiraa vuorotellen takkinsa sisällä. Iskä kävi meidän kanssa salaa jäätelöautolla ja ostettiin koko pakastin täyteen jätskiä ja isä rakensi niistä pahvilaatikoista mun kanssa koirahotellin. Iskä antoi meille tavaraa Runeskapessa ja pelasi meidän kanssa. Kun vartuin, niin iskä oli se, joka haki mut kylältä kotiin, kun olin karannut. Iskä osti mulle Justin Bieber-kamaa, kun olin tosi iso fani. Muistan, kun jäätiin isän kanssa kaksin kotiin ja isä sanoi, että saan käyttää koko vesivaraajan. Mutta mikä parasta, isä opetti mulle, miten toisia ihmisiä kohdellaan. Sain nähdä mun vanhempien välistä rakkautta ja millainen on hyvä ja turvallinen mies. Olen saanut kotoa mallin, että asioista keskustellaan ja toista kuunnellaan. Olen oppinut isältä, miten toimia tietyissä tilanteissa. En ole koskaan kuullut, että isä puhuisi rumasti kenestäkään. Olen aina saanut olla oma itseni ja isä on tukenut mua mun päätöksissä. Iskä on opettanut, että talvisin pitää ottaa ulkohousut myös autoon, koska auto saattaa jättää tielle. Isäni on mies, joka ostaa sydänkoruja kertoakseen, että rakastaa. Isä on mies, joka leipoo sydämen muotoisia leivoksia ja linkkaa mulle kaikki muumeihin ja Tuuveen liittyvät uutiset WhatsAppissa. Isä ei näy mun lapsuusvideoissa, koska isä on kuvannut lähes kaikki niistä.